Mitä? Käytiin kattoo Alstedfestin lava. Magnificento. Grandioso. Niin mikä fiilis? Näit lavan? Joo, tosissaan. Sehän oli lava. Sehän oli, siellä mahtuu itse asiassa tällä kertaa liikkumaan. Siellä joka on hyvä, which is nice. Ja ootan huomista bassosooloa erittäin innolla. Sama homma. Ja sehän tehdään siitä edestä, eikö niin? Kyllä. Se vaan. No kyllä. Moment of Truth lähenee, se on perjantai aamupäivä. Kello on ton verran, 9 minuuttia aikaa olla meidän keikka Dösselissä. Tänään Hampuri Marias Ballroom. Vähän jo semmonen totisempi paikka. Ennen Lüneburg oli todella hyvä. Ei kahta sanaa. Älyttävän hyvä keikka. Ja kiva oli vetää. Mutta tää ilta on nyt sit jotain ihan toista. Ja nyt lähdetään tekemään tätä iltaa. Yeah boy! Nyt lähdetään sitten Hampuriin. Toi keikkamesta laittoi viestiä, että tänään alkaa loma siellä. Voi olla aika ruuhkaista. Niin mennään nyt hyvissä ajoin. Tehdään varmaan mahdollisuuksien mukaan semmonen työnjako, että osa jää sinne kasaamaan, kun se talon PA on aika laaja. Siellä on ihan vimpan päälle laitteet, niin Niko yrittää saada kaiken onnistumaan niin, että meidän kamoista mahdollisimman vähän käytettäisiin. Osa meistä sit voi kasata ja osa menee tonne Hampurin satamaan tekemään yhtä mainosvideota. Semmonen pien lyhyt klippi Kotkaa varten. Jan Hans. Sillä lailla. Tässä ollaan tosiaan Hampuriin lähdössä pikkuhiljaa. Anja, onko kisapoika piste? Mihin se osuu? Osu kattoo, teki ikävän jälleen. Aika tyylikkäästi nimittäin. On, ja se on tallessakin. Mietin kohta sinun ikävän jälleen. Ja sitten suunnaksi tarunhohtoinen Hampuri ja alle autobaana. Saksahan on tunnetusti automatkailijan unelma aina siihen saakka, kunnes edessä on ruuhka ja liikenne pysähtyy. Tiesitkö muuten, että viime vuonna saksalaiset seisoivat ruuhkissa yhteensä kaikkiaan 185 000 tuntia eli 21 vuorokautta? Meille riitti tämä varttitunti, sillä jo sekin tuntui aiheuttavan vakavia oireita. Vähän vastustaa tämä operaatio sedällä. Mitä? Minkä tähän sä rupesit tommoseen hommaan sekin pösilö? Niin daamilla hermo. Miksi sinä katsot tällaisia videoita? Koska minusta on mukava katsoa muiden ihmisten epätoivoa. Minun ei tarvitse syödä, kun minä saan niin paljon ravinteita tästä muiden ihmisten epätoivosta. Sedällä meni siellä vähän huuruu äsken ja siellä nuori mies pistää kämppää paskaksi. Kyllä on mukavaa. Ja yhden näistä oireista taidat muuten tunnistaakin. Sieltä tullaan! Jaahas! Ette sitä olla Hampuri! Sieltä sitä tullaan! Koko porukan voimin!
on vähän niinku epäkelpoisuuttavaa vai? Kun nähdään, ei pääs Kuopioon, mutta Hampurissa ollaan, saatana! Ota, vittu, hirveä julkisuuspaine. Joo. Niin, että meikäläinen laiska eikä muista sanoja. Keksin omasta päästä. Lauletaan sitten jotain ihan muuta. Jaa, että otako olutta ennen keikkaa? No harvemmin. Eiks niin se ei ilma? Hallo! Hi, welcome at Maria's Ballroom. Nice to be here. Heimo. My name is Heimo. Yeah, it's a Finnish name. Heimo. Right. Yeah, but they call me here Heimo. So. Heimo. Heimo. Niku. Hi, Nico. Hi. Tultiin just päkkärille ja täällä Maria's Ballroomissa ja kuva puhuu puolesta. Onks tää käy isompi kuin suurin osa meidän keikkapaikoista? Very nice setup. En mie viitti nyt. Älyttömän hyvä. Siis tästä niinku näkee sen, että tää on niinku tehty bändisoittoa varten. Täällä on, osaat sä niinku sanoa, onks nää niinku sisutusveneet? Tää on just vitun hyvä, ne on rakentanut nää trussit tähän ympäri. Tai niinku tavallaan tehnyt tän niinku, että tässä pystyy nyt tekemään ihan mitä vaan. Tässä on hyvin tiedä. Tää on kyllä. Just eikä melkein. It's nice, it's very nice. Tää on kuin keidas. Joo, tää. Siis haluan esitellä pikantin yksityiskohdan. Mikkiständi. Chinki. Siis tää on niinku... Tää on melkein niin hieno lava, että ne tekis melkein mielottaa kengät pois, kun tänne tulee. Tässä on kiva syödä näitä naksuja. Tällä hetkellä ollaan Hampurin satamassa ja mulle henkilökohtaisesti tää on tosi tärkeä paikka sen takia, että mun edesmennyt isä kävi täällä tosi useasti. Oli merimies, merikapteeni. Oli täällä nuorena miehenä vähän sitten kokeneempana merenkävijänä ja sen takia tää fiilis, mikä täällä on, niin musta aina tuntuu, kun lokit täällä lentelee tämän satama-alueen ympärillä, niin sitähän sanotaan, että lokit on kuolleita merimiehiä. Mulla tulee aina mieleen, että faija tuossa jossain kattelee, kato. Junttipoika on tullut käymään Hampurissa. Tänään soitetaan keikka, Maria's Ballroom. Todella elegantti, kiva, asiallinen mesta. Toivottavasti tulee paljon jengiä, bändi on hyvässä tikissä ja niin on muuten syytä ollakin. Meillä on huomenna iso keikka sitä Ostad-festareilla. Mut. Täällä on jotenkin nostalgisen kiva fiilis. Paikatekniikka oli nyt vasta vaihtanut piuhaa. Ne oli jo vaihtanut. No siis passupiuhaa. Ne oli vaihtanut jo. No niin. Meillä oli Moskanin kanssa ihan saatanan pitkä aika, että meillä oli, ei ollut viisi sanoa. Me meni kaikki keikat niin skörö. Joo. Mulla on ollut mitään. Sen takia Moskanen, koska on breikannut. Ihan vitun hyvä imitaatio. Se oli just noin. Rise lightning! And scorch your ass in a brain! Hirveä irvistys päällä. Jengi tulee, samat tyypit tulee uudestaan keikalle. Laulaaks jotain eri juttu? Tää on sama mitä. And scorch lightning burns mine! No musta on niinku lainin vika on joku oikea sana. Hei, kuka tunnistaa biisin? Tarjoan sille riskin, kuka tunnistaa biisin. Kissin Nothing Rules. Minä tosiaan tiedän Kissiltä vaan Heavens on Firein, niin... Have fun guys on stage.
Yeah, thanks. All the best. Enjoy. Thank you for coming here. Onks Nikolla sun puhelin? Onks Nikolla sun puhelin? Totta kai se on siellä. Joo, hyvä. Supernaturalilla on liikkeelle. Joo, mä käyn tsekkaan, että mulla on volume kännykässä kaikki täällä. Tuut vielä takas. Lentopala muista. Vittu kyllä äiti. Joo. Tää. Toisesta paikasta. Kannattaa varmaan nyt mennä eikä Venäjällä, että jengi lähtee. Alright. Joni on kauhean puhelin asia auki. tänään. Joni, ratatatata. Kyllä. Niko intro pyörimään. Vittu se tulee. Let's go break some heart. Are you ready? You know, Johnny Cash is watching from the cloud. When I say, are you ready? You need to yell so loud that Johnny Cash will hear. Are you ready? I hear a train come, roll around the bend. When they say the sunshine feeling down now when I'm stuck in full suppression. Time is dragging. When I hear the whistle blowing, I cry. When I'm just a baby, Mama told me, son, what was there good, but don't play with the gun. I shot a man in Reno just to see that motherfucker bleed. When I hear the whistle blowing, I cry. Hear the big train coming. I picked a rich folks eating fancy dining car, Rob drinking coffee and a smoking big cigar. I know we had it coming. I know we can be free, but those people keep it moving. Yeah, what tortures me. From this prison, real John was mine. Been over little down and thought it down the line. I pop up on the prison, the dragon. We're here with the bloody, and my head and cry. We're all here with the blow. Have my head and cry. Dark Right Brother says, Dark Shirt! Thank you! All right, now we're gonna squeeze the last juices out of you. We are Dark Right Brothers and we have great R&B playing here. Thanks, Noctopussy. Thank you, Restaurant. Thank you! That song is called, you know what it is. 1, 2, 3.
Baby, easy, way to be. Underneath the street light, the light of joy I know. The busy fever, way away from me. Red fear of violence, drugs and violent everything. Come and see the ringing, out of the bell. This ain't no technological breakdown. But this is the road to hell. This is the road to hell. Underneath the tree line, the light of joy I know. The pieces of paper flying away from you. Take a good look. What goes on down here? You must do it well, do it right. Underneath the vinyl, show the vinyl everything. Come and see the ringing out of the bell. This ain't no walk the Mulberry Freeway. This is the road to hell. Take it away, Mo. All right. Here comes the last push. Watch my hands. When I lift my hands up like this, you do the same and you scream out to the air. Is that all right? There's one point. Before that, do it like this. Everybody do like this. Shake it up, shake it up, shake it up, shake it up. Oh yeah. And when this one part comes and I lift up, we all scream. Underneath the streetlight, the light of joy I know. Everybody let loose from the back. A voice you can think of, it's coming. Underneath the streetlight, the light of joy I know, it's getting loose. A voice you can think of. Are you nervous? Let's go. Underneath the streetlight, it's getting the light of joy I know. Come and see us ringing out of the bell. Take no Mulberry Freeway. This is the road to hell. This ain't no Mulberry Freeway. This is the one last time to hell, to hell. Whoa. This is the road to hell. One last time. Whoa, whoa. One last time. Oh, whoa. Kiitos! Dankeschön! Now some masks. Se taas
otti klubiin niinku elämään nimittäin. Nimittäin hei, kiitos äijät, on aika kiva. Kiitos jokaiselle. Ai siihen perkele. Ei vittu! Tossa näkee sen yleisön niinku ero. Ne lähtee niinku, ne lähtee juttuihin mukaan. Sitten muutettiin settiin lennossa, tehtiin muutoksia sinne tänne ja tehtiin hyviä muutoksia. Wasted Sundays piti tulla, mutta tajuttiin, että eihän vittu me voida soittaa Wasted Sundaysia, niin soitettiin sinne Freight Train perään. Sitten Thank You for Asking jätettiin pois ja Rose Statue siihen kohtaan. Ihan siis super veto, että sitten voi kuulosti ollut paikalla. Hieno outron nauha. Yllättääkö kovasti, jos mä sanon, että tää on Pohjois-Saksa? Älä vittu jauha siitä pohjasta! Tänne kannattaa tulla. Hyvä yleisö, hyvä mesta. Asiat toimii. Oikeesti vähän pelättiin, että tuleekohan tänne ketään niin kuin yleisestikin, mutta kivasti oli porukkaa, että olisi sinne varmaan 10 vielä mahtunut, että se olisi ollut täynnä. Niin siltä se ainakin näytti tuolta lavalta. On tosi tyytyväinen. Sitten se oli, samalla nämä oli niin kuin kenraaliharjoitukset huomiselle ja kivasti kävi myös tämmöisiä mokia, missä piti reagoida nopeasti ja se bändi osoitti sen, että we just go on. Siellä oli yksi aloitus esimerkiksi taustanauhojen kanssa mennyt pieleen, mutta ei se haittanut yhtään mitään. Kaikki toimi just niin kuin piti, niin hyvällä mielellä voi mennä huomenna tuonne Salzgitterin Altstadtfestiin. No, I really hope that the people from us stayed for you, and they said they stayed, but they stayed because it was great. Yeah, they didn't even stay for 1 or 2 songs because they had to. They stayed because it was fun. Yeah. That's nice to hear, but you know, that music is a bit awkward to bring country music to them. Sure. It's a, you know. I thought quite the same. I mean, like country music is, let's say, it's difficult. Yeah. But you brought fun with the country music, so they had fun. But a lot We of, put the fun into country. like country Puritans, they don't dig what we're doing because we don't have this like a cowgirl, cowboy type of cliche country. Yeah. And but it was such fun, and it's a cool place to play. I like it. Have you been playing here before? No. It's a very nice place to play. Tosissaan aika odottamaton reaktio. Vähän tultiin silleen niinku pienellä varovaisuudella tähän. Tuossa soitti semmonen punkkibändi tuossa alkuun. Niillä oli kova meno siellä, mutta meillä oli kans todella kova. Titanic, ei mulla oikeastaan ole ihan hirveästi sanoja, koska nyt me ollaan soitettu 10 keikkaa about, ollaan harjoiteltu tiettyjä juttuja. Soitannollisesti me en voi lakata ihmettelemästä sitä, että niin, mitä juttuja tuolla tapahtuu sen setin sisällä. Ja sitten se, että huomasitko tänään, kun Nikol katkesi kitaran kieli? Huomasin, joo. Kukaan ei yleensä todennäköisesti huomannut sitä. Tai ehkä huomasi, kun se roikkui, mutta siellä tapahtui tavallaan, että jos tulee virheet mokiin, niin niistä mennään yli. Että ei jäädä vatuloimaan niihin. Että se on musta niinku makea. Joo. Sama mä tuossa sanoin aikaisemmin siitä taustanauhasta. Joo. Meni pieleen, soitetaan eteenpäin. Kukaan ei mennyt niin. Eikä jengi tuu katsoa meidän taustanauhaa, nyt voi katsoa niinku meidän keikkaa. Siis, niinku, se on, siis, mutta tästä on hyvä jatkaa ja huomenna niin, mulla on semmonen kutina. Hyvät katsojat. Mulla on sellainen kutina, että huomenna Salzgitterissa, kun siellä on humalaista yleisöä, tiedetään nyt millä trikeillä hoidetaan Svenin poikamainen charmi ja kontakti yleisöön, niin huomenna tapahtuu taikoja. Sitten yksi asia, mitä mä huomasin tuossa, niin kuin huomasit se yleisön ikäjako. Nuoria, joo. Nuoria oli ja ne meni ihan mukaan kaikki. Ei mennyt silleen, että no joo. Katsotaan tänne, mennään. Joo. Ja sitten silloin oli niinku ihmiset hyppäs niinku toisten olkapäälle. Se oli parasta. Mä ajattelin, että kohta alkaa niinku moshpitti pyöri. Hauska oli eilen. Semmoinenkin oli. Joo. Oliko? Oli siellä niinku ihan ees. Okei. Lunenburgissa eilen oli sellaisia harmaita kettuja iäkästä yleisöä. Tänään oli nuorta yleisöä. Musta oli ihan niinku helvetin hauska meininki. Siis Keikkajärjestäjä muuten tuli kiittämään, sanoi, että ihan aivan mahtava meininki. Hän oli tehnyt valoja, eli oli nähnyt koko keikan. Heimo, niiden heimolainen. Niin sanoi, että se yleisöhän oli ihan teillä. Niin tässä on varmoja faneja teille. Joo. Ei mitään. Nähdään ensi vuonna täällä uudestaan. Kiitos Samu. Also eigentlich Gesundheitsschutz.
Tämä yksi asia, mitä vielä pitää tehdä ennen kuin me voidaan lähteä. Näin. Tämmöisiä seiniä mä vähän kaipaan tuolla Suomessa. Ei ole hirveästi. Semmoisia, jotka kutsuu, että hei laita tänne. Kiva laittaa. Nyt on tarra, juliste. Niin ihmisillä voi katsoa ja ihmetellä vähän jotain, kun käy täällä. Nyt me lähdetään. Seuraavassa jaksossa vuorossa kiertueen odotetuin keikka Salzgitterissä. Pysy matkassa mukana.